Kiitoksia. Joo, sen verran nimet tulikin tuossa jo, mutta vielä niin kuin ajateltiin kertoa siitä, että meidän roolit tässä meidän Pippuri-hankkeessa. Että mä oon siis Hanna Miettunen ja koordinoin erityis- ja vaativan tason palveluiden kehittämistä. Mä oon Antikaisen Maria ja mulla on sitten taas vastuualueena toi perhekeskustoimintamalli ja varhaiskasvatus. Joo. Ja me ollaan nyt tosiaan tässä tultu kertoa teille vähän, että mitä me ollaan tuolla meidän monitoimijaisen arvioinnin kehittämistyöryhmässä työskennelty, tehty viime syksystä lähtien. Ja lähdetään pikkusen liikkeelle nykytilanteesta. Tuli kyllä äskeisessä esityksessä aika paljon samoja asioita, mistä mekin lähdettiin liikkeelle, mutta mennään tällä vähän nopeammin sitten nämä diat teille kertauksena tavallaan. Mutta siis se, mistä lähdetään liikkeelle, mikä se nykytilanne on, niin tosiaan niin kuin äskenkin tuossa tuli esille, että aha, kuuluuko nyt? Selvä. Eli lapsen ja perheen tilannetta, niin sitähän kartoitetaan tällä hetkellä monenlaisissa erilaisissa palveluissa. On niissä universaalipalveluissa, eli neuvoloissa tehdään ikäkausitarkastuksia, on lapsikohtaisia vasuja varhaiskasvatuksessa ja kouluissa arviointikeskusteluja ja niin edelleen. Sitten on sosiaalihuoltolain mukaiset arvioinnit ja lastensuojelutarpeen selvitys. Ja toisaalta terveydenhuollon puolella tehdään hoidon tarpeen arviointi. Et meillä on monenlaisia arviointiprosesseja. Ne on aika lailla erillään toisistaan. Tehdään paljon hyvää työtä ja hyvää arviointia, mutta ne suunnitelmat jää jotenkin erilleen, ei vaikka oikein keskustele keskenään. Ja sen takia me tarvittiin nyt tätä meidänkin työryhmää, että lähdettiin miettimään niitä keinoja, että millä tavalla me saataisiin yhdistettyä näitä eri arviointia ja suunnitteluprosesseja toisiinsa. Ja me vähän kartoitettiin myös, että miten Pirkanmaalla tätä on niin kuin nyt toteutettu ja todettiin, että on myös hyvin vaihtelevia käytäntöjä eri kuntien välillä. Eli ihan palvelutarpeen arviointiinkin osalta eri kunnissa toimitaan hyvin eri tavoin. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, että hyvää työtä tehdään paljon ja on tehty jo aikaisemmin, eli meidänkään ei tarvitse lähteä keksiin sitä pyörää uudestaan tässäkään asiassa, vaan voidaan lähteä liikkeelle niistä aikaisemmin luoduista hyvistä toimintamalleista ja viitekehyksistä. Ja tosiaan meillä on tämä viitekehys, mitä äsken esiteltiin, niin ollut tässä aika vahvasti se meidän perustamista on lähdetty liikkeelle. Mutta sen lisäksi ollaan haluttu kytkeä tätä työtä ja hyödyntää näitä aikaisempia kehittämistöitä, esimerkiksi lasten ja nuorten mielenterveystyön palveluketju, joka on just äskettäin päivitetty. Samoin PSHP ja Tampereen kaupungin yhteinen hybridimalli, sitä kohta tuossa Nanna kertookin enemmän. Suuntima pidetään koko ajan meillä mielessä tässä yhtenä viitekehyksenä. Ja monenlaisia kehittämishankkeita ja niiden materiaaleja ollaan tässä hyödynnetty ja niihin tutustuttu tuossa meidän työryhmässäkin. Me lähdettiin sitten, kun lähdettiin kokoamaan tämän hankkeen alussa tätä työryhmää monitoimijaiseen arviointiin, niin me todettiin siinä, että semmoinen, mihin me halutaan keskittyä nyt, niin on nimenomaan se, että me saataisiin tämmöinen eri tasojen siihen, että miten me saadaan tämä semmoiseksi yhteiseksi kokonaisuudeksi. Varhaisen vaiheen palvelut, eli se perhekeskustaso ja erityisen vaativan tason palvelut, että ne toimis samoilla periaatteilla ja samat niin kuin ne ajatukset juuri näihin palaverikäytäntöihin ja konsultaatiomallit ja muut. Ja niinpä me sitten koottiin yhteinen työryhmä, sen takia me ollaan Marian kanssa sitä vetämässä myös, että ollaan eri tasojen koordinaattoreita. Ja me ollaan saatu ryhmään. Tässä on meidän ryhmän noita, ei taida näkyä sinne, mutta ryhmän ammatteja, mitä siellä on. Et siellä löytyy koulupuolelta ja terveydenhuollosta ja sosiaalipuolelta ja vammaispalveluista ihmisiä. Me vaan seuraavaan. Et se meidän ajatus tässä taustalla on tosiaan se, että tämä monitoimijainen arviointi, se on samalla sitä monitoimijaista työskentelyä. Et me ei voida niinku erottaa sitä arviointia työskentelystä. Et arviointiahan tehdään niinku monella tasolla, ihan sieltä sen palvelun alusta asti, silloin kun on yksi työntekijä ja se asiakas, niin se on jo monitoimijaista arviointia. Siinä on kaksi toimijaa vähintään mukana, jos on vielä vanhempia lapsi, niin siinä on jo 3 toimijaa mukana. Et arviointi on niinku osa sitä kaikkea perustyötä. Ja tosiaan tuossa on mainittukin nämä vasut, varhaiskasvatuksen arvioinnit.
neuvoloiden terveystarkastukset ja koulun terveystarkastukset, niissä on itse asiassa hyvin paljon samoja kysymyksiä kuin tässä, minkä Päivi Petrelius esitteli sen viitekehyksen, niin ihan samoihin asioihin siellä paneudutaan. Sitten meillä on erikseen tietysti näitä palvelutarpeen arviointi, sosiaalihuoltolain mukainen, lastensuojelutarpeen selvitys, terveydenhuollon hoidon arvioinnit. Ja ajatus on, että ne kaikki kuitenkin on sitä samaa kokonaisuutta. Koska se asiakas, joka meillä on siinä keskiössä, hänhän on mukana kaikessa. Se on se, joka kulkee läpi sen koko arvioinnin ja työskentelyn. Eikä me voida ajatella niin kuin asiakkaan näkökulmasta, tai voidaan, ollaan voitu, mutta se ei tunnu järkevältä, että kun tulee eri toimijoita mukaan siihen työskentelyyn, niin ne systeemit muuttuukin. Sitten onkin yhtäkkiä eri ihmiset, ketkä koordinoi, kenen ollaan yhteydessä, ja erilaiset käytännöt niissä palavereissa, että miten siellä toimitaan. Meidän ryhmä on kiteyttänyt nämä meidän kehittämistoimenpiteet, ihan tämmöiset konkreettiset, mitä me nyt lähdetään tekemään. Meillä on ihan alkuun on nyt lähdetty syksyllä mietitty tämmöistä alkuvaiheen arviointia. Ja me ollaan semmoista varhaisen vaiheen arviointityökalua. Kohta näytetään teille sitä, mitä ollaan laitettu. Se on sellainen tavallaan siihen vaiheeseen, kun siellä perustasolla tulee ilmi, joku asiakas vaikka ottaa puheeksi, että on ollut vähän raskasta tai hankaluuksia sen lapsen kanssa, niin siihen keskustelun tueksi semmoinen helppo, yksinkertainen väline, jonka kautta sitä asiaa voitaisiin lähestyä. Sitten meillä on nämä monitoimijaisen arvioinnin ja työskentelyn yhteistyön rakenteiden kehittäminen. Se on sekä sieltä varhaisesta vaiheesta, että sitten kun ollaan jo tuolla erityistasolla. Ja tässä me ollaan tosiaan lähdetty, täällä on, meillä on ollut semmoinen onni, että Tampereen kaupungin lastensuojelu ja lapsiperheiden sosiaalityö ja tuo TAUSin lastenpsykiatria ja nuorisopsykiatria on aika pitkälle tehnyt työtä tämän asian eteen, hybridityöskentelyä. Ja me ollaan saatu nyt semmoinen mahdollisuus, että meille on annettu lupa jatkaa sitä niiden työtä ja lähteä viemään eteenpäin. Et näytetään kohta ihan sitä neuvottelupohjaa, mitä hybridissä on kehitelty. Ja se liittyy nimenomaan tähän kolmanteen kohtaan, eli yhteisten kirjaamiskäytäntöjen miettiminen. Se on ihan niin kuin tämmöinen ajatus, että jokaisen neuvotteluun me saataisiin se yhteinen muistio siitä, ja mielellään niin, että se jaetaan saman tien neuvottelun jälkeen. Tuolla on yksi kohta vielä, jonka nostan, että meidän semmoinen tärkeä asia on tämä, että me määritellään lähityöntekijä, vastuutyöntekijä, verkostokoordinaattori, mitä ne sitten nimeltään onkin, mutta sillä tavalla, että asiakkaat kaipaa ja haluaa ja tarvitsee, että niillä on selkeää se, että kuka heidän rinnalla kulkija on tässä koko prosessissa. Toivottavasti pysyy aina se sama mahdollisimman pitkään. Mutta sitten tarvii myös tosiaan tänne, että kuka koordinoi käytännössä sitä kaikkia palveluja. Meillä on vielä tähän kuvaan nyt sitten laitettu tätä monitoimijaisen arvioinnin toimijoita. Et meidän ajatus on, että siellä keskellä on se yksi yhteinen suunnitelma, asiakas ja hänen perheensä. Ja sen ympärille sitten kootaan aina tarvittavia. Se on asiakkaan lähtökohdista mietitään, ketä siihen tarvitaan toimijoiksi kulloinkin mukaan. Sinne voi tulla välillä, tulee sieltä ihan sitten erityistasoltakin mukaan työntekijöitä. Mutta ne voi jäädä pois sitten, kun ei enää tarvita. Ja tässä on tosiaan huomioitu myös, että siellä on nämä kaikki muut suunnitelmat ja arvioinnit, mitkä pitäisi sitten linkittää tähän yhteiseen suunnitelmaan. Sen verran lisää vielä tästä kuvasta, että nämä on esimerkinomaisia nämä toimijat tässä, että ei ole suinkaan pystytty samaan kuvaan luettelemaan kaikkia mahdollisia, että siellä esimerkiksi se aikuisten palveluiden työntekijä ei ole erikseen mainittu tuolla, mutta nähdään toki niin kuin sekin tärkeänä, niin kuin äskeisessä esityksessä tuli esille. Eikä myöskään niitä kaikkia mahdollisia arviointeja, mitä tehdään peruspalveluissa, ole tähän otettu mukaan. Mutta mennään seuraavaan asiaan. Me tähän kehittämistyöhön liittyen ollaan nyt käynnistämässä sitten pilotteja. Meillä on, tuossa laskeskelin äsken, että meillä on itse asiassa yhteensä viisi kuntaa, jotka on nyt lähdössä nimenomaan tähän monitoimijaisen arvioinnin
pilotointiin, mutta sen lisäksi meillä on 4 näitä perhekeskustoimintamallia pilotoivia kuntia, joissa myös tätä varmasti otetaan mukaan. Että aika monessa kunnassa päästään näitä kokeilemaan. Siellä on erilaisia pilottiaiheita. Osa niistä on noussut tuosta meidän kehittämistyöryhmän työskentelystä ja osa on ihan sieltä kunnista itsestään lähtöisin heidän niin kuin nykytilanteesta ja tarpeista ja omista ideoista. Ja osa piloteista liittyy ihan siihen alkuvaiheen arviointiin ja osa sitten niin kuin laajemmin siihen koko arviointiprosessiin. Ja me halutaan nyt esitellä tässä tosiaan nostaa esiin täältä toi ensimmäinen kohta, toi alkuvaiheen arvioinnin työkalun jatkokehittäminen ja käyttöönotto, ja siinä on työnimenä tämmöinen kuin lapsen turvallisuus ja hyvinvointi sille työkalulle laitettu. Ja sitten sen jälkeen Nanna kertoo vielä siitä hybridimallista tosiaan tarkemmin. Tämä lapsen turvallisuus ja hyvinvointi, tämä ei ole varmastikaan lopullisessa visuaalisessa muodossaan nyt tässä, että on, kuten huomaatte, niin on vasta tämmöinen luonnosversio. Mutta tästä nyt lähdetään joka tapauksessa liikkeelle ja tätä jatkokehitetään sitten meidän työryhmässä ja niissä piloteissa. Tässä on otettu lähtökohdaksi siitä THL:n työpajaprosessissa tehdystä viitekehyksestä noita ulottuvuuksia. Eli siellä on, mä pahoittelen, ei välttämättä kaikki näy sinne taakse asti, mutta voin kertoa, että siinä on tosiaan noin 6 ulottuvuutta. Eli siellä on lapsen ihmissuhteet, vanhemman ja lapsen välinen suhde, lapsen arjen sujuminen, koti- ja perhetilanne, lapsen minäkuva ja itsetunto ja lapsen terveys, kasvu ja kehitys. Nämä on niin kuin näitä ulottuvuuksia, mitkä on siihen nostettu. Ei sinänsä mitään uutta siinä mielessä, että kyllähän kaikki, jotka on lapsen ja perheen tilannetta joskus arvioineet, niin nämähän on juuri niitä asioita, mistä me ollaan kiinnostuneita. Mutta että se on tärkeää, että ne on koottu yhteen ja että kaikki jakaa sen saman käsityksen tästä asiasta. Ja meillä oli siis tässä se ajatus, että tavallaan tätä voisi käyttää tukena siinä, kun lähdetään keskustelemaan, juuri kun on noussut se huoli, oli se sitten noussut sille työntekijälle tai sillä lapsella on joku asia mielessään tai vanhemmalla, niin tätä voisi käyttää tukena siinä keskustelussa. Eli voitaisiin yhdessä miettiä, että miten nämä eri osa-alueet tällä hetkellä sujuu. Ja meillä on tuo vihreä kehä tuossa, tarkoittaa niitä voimavaroja. Eli kun äskenkin puhuttiin siitä, että on äärimmäisen tärkeää se myönteisen tunnistaminen, niin lähdetään siitä liikkeelle, että mitkä on niitä perheen voimavaroja, mitkä asiat sujuu ja missä ei ole tällä hetkellä huolta. Sitten taas tuo keltainen, kun mennään vähän sisemmälle tuossa kehässä, niin se keltainen tarkoittaa sit sitä, että on jonkin verran huolta, on joskus hankaluuksia, joskus voisi ehkä tarvita näihin asioihin jonkinlaista neuvoa tai tukea tai apua. Ja sitten tuonne punaiseen sijoitetaan sitten niitä, että missä on ihan selkeästi se huoli ja avun tarve. Ja ajatuksena tässä on tosiaan se, että lapsi ja vanhempi ja ammattilainen yhdessä arvioivat tätä. Eli siellä tulisi näiden kaikkien toimijoiden näkemys ja tieto esille ja näkyviin. Ja sen takia siellä on noin V ja A ja L kirjaimet, eli tosiaan ne tarkoittaa sitten lasta vanhempaa ja ammattilaista. Ja sitten meillä oli tähän liittyen vielä siinä työryhmässä puhuttiin, että olisi hyvä, että ehkä saman lomakkeen esimerkiksi kääntöpuolella voisi olla myös tämmöisiä väittämiä, joista sitten, jotka voisi myös toimia tämmöisenä keskustelun avaajana. Tässä on ihan vain muutamia tämmöisiä luonnoksia ja poimintoja, että nämä ei ole varmastikaan niitä lopullisia, mutta täällä on erikseen aikuisille tämmöisiä niin kuin hyvin käytännönläheisiä väittämiä, mistä voi sitten miettiä, että miltä itsestä tällä hetkellä tuntuu, että tunnenko itseni väsyneeksi tai onko minun välillä vaikea keskustella lapseni kanssa tai onko terveydellisiä ongelmia tai tuntuuko arki raskaalta. Ja sitten vastaavasti lapsille, että onko vaikea herätä aamuisin tai minua pelottaa, tai toisaalta että osaan monenlaisia asioita, että mikä on se oma luottamus niihin omiin kykyihin ja omiin taitoihin. Ja aikuiset kuuntelevat minua, on tuossa yhtenä. Ja tämmöistä niin kuin arviointityökalua nyt lähdetään sitten kehittämään meidän kehittämistyöryhmässä ja noissa piloteissa. Sitten meillä on minuuttia aikaa käydä hybridin yhteistyöneuvottelurunkoon, mutta mulla on nyt sillä tavalla, että mulla on täällä jonkun verran yksi nippu näitä mukana, että näitä mä pistän jakoon, että ketkä haluaa viedä sinne
omiin yksiköihin kanssa mietittäväksi ja perehdyttäväksi tähän. Mutta ihan lyhyesti sanon, tosiaan Maria sanoi, että hybridimallista kerrotaan, mutta ei me mennä nyt sen kummemmin. Siihen liittyy myös, että on näitä rakenteita, kuka kutsuu palaverin koolle, kuka kirjaa ja ketä siellä on paikalla, että sitäkin on mietitty. Mutta nyt keskitytään tähän, että on saatu aikaiseksi tämmöinen hieno neuvottelun kirjauspohja, joka on tarkoitus olla hyvin yksinkertainen ja semmoinen, että se myös niin yksinkertainen, että se pystytään siinä neuvottelussa täyttämään. Ja toive olisi, että siinä voisi sitten heti neuvottelun jälkeen kaikille osapuolille tulostaa sen saman pohjan. Ihan joitain kysymyksiä voisi tässä esimerkiksi tämä ensimmäinen kohta lähtee siitä, että käydään läpi, ketä on paikalla ja miksi kukainenkin on. Et se on niinku ihan kiteytetty siellä hybridissä, että siellä neuvottelussa on paikalla sen asian ja asiakkaan näkökulmasta keskeiset henkilöt. Et ihan semmoinen tiukka linja, että ketään ei tule paikalle, vaan kuulolle, sattuisiko siellä olemaan jotain. Tämä liittyy ihan tähän dialogisuuteen ja siihen neuvottelun sujumiseen ja kohtaamiseen. Siinä myös käydään läpi se koordinaattori heti alkuun, että kuka tässä niin kuin vastaa tästä levittämisestä. Sitten siellä käydään tämänhetkinen tilanne, missä on tärkeää tietysti, että huomioidaan kaikkien osapuolten näkemykset tilanteesta. Me vaan eteenpäin sitten. Niin ja tavoitteet oli siinä samassa jo. Tietysti kirjoitetaan ne, että mitkä on ne konkreettiset tavoitteet, että mihin sitä muutosta juuri nyt tässä kohti ensimmäisenä tarvitaan. Voi olla tietysti muutostarpeita paljonkin, mutta että ajatus on, että se on sen asiakas on se ensisijainen, joka määrittää, että mistä nyt kannattaa lähteä liikkeelle, mikä heidän arkeaan eniten haittaa, ja sitten ammattilaiset sanoo omat näkemyksensä myös, että mihin myös voisi kiinnittyä. Sitten on työskentelysuunnitelma, eli kuka tekee mitä. Kaikille sitten niin kuin määritellään ne omat vastuut ja velvollisuudet, mihin juuri nyt tässä kohti keskittyy, mihin muutostyöhön. Ja sovitaan arvioinnista, että milloin sitten. Tämä itse asiassa meidän ryhmässä on nyt kyllä herättänyt keskustelua, että onko se arviointi paras mahdollinen sana vai pitäisikö olla joku seuranta esimerkiksi. Sovitaan se, milloin katsotaan niitä asioita, että mihin suuntaan on mennyt. Että se sovitaan tässä jo saman tien, se seurantapalaveri. Ja sitten tästä vielä puuttuu lopussa tietysti on nämä, että pistetään ihan päivämäärät ja ylös ja puhelinnumero, kenelle sitten soitetaan, jos pitää jotain kysyä. Tämmöinen. Mä pistän näitä jakoon näitä, jos joku haluaa ottaa tarkemmin. Ja meitä saa sitten niitä ihan sähköisessä muodossa meidän kautta, että on tosiaan mun hybridiryhmältä saatu lupa, että tätä saa. Ja toivotaan, että sitä lähdettäisiin kokeilemaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitokset Nanna ja Maria. Tässä tällainen pikainen kurkkaus siihen, että millä tavalla täällä Pirkanmaalla ollaan lähdetty näiden asioiden kanssa etenemään ja työvälineitä on kehitteillä ja niin edespäin. Kiitokset Titta, ainakin siellä twiittaa ahkerasti ja Turussa. Kyllä, joo, ja Turussa taitaa olla joku ainakin kilpaileva tilaisuus niin kuin menossa. Sinne myöskin terveisiä.